tervetuloa rentoutumaan hetkeksi meidän kanssa. Hengitellään muutama minuutti ja rauhoitetaan niin mieltä kuin kehoa. Tekee niin hyvää näin työpäivän jälkeen. Kato itsellesi joku paikka, mihin pääset hyvään asentoon niin, että sulla on semmoinen ryhdikkäästi rento asento. Pitkä ranka ja pehmeä olo. Voit laittaa silmät kiinni ja lähteä hengittämään rauhallisesti nenän kautta sisälle ja nenän kautta ulos. Voit asettaa kämmenet sun keholle, esimerkiksi tähän rintakehälle ja toisen kämmenen vatsan päälle ja ajatella ja tuntea, kuinka sun kämmenet rentouttaa ja rauhoittaa kehoa vielä lisää. Voit myös rauhoittaa hengitystä ja hidastaa ulos hengitystä hiljalleen. Joka kerralla pikkasen pidempi kuin edellinen uloshengitys. Tämä hetki, tämä rauhallinen hetki. Saat hymyillä itsellesi.